Как вы уже не раз могли убедиться, практически любой бой с участием Александра Шлеменко или его учеников – это крутое зрелище для самых искушенных ценителей смешанных единоборств. Взять хоть его упорные разборки с топовыми оппонентами, как, например, в двух боях с Вячеславом Василевским. Или брутальные нокауты, в которые множество раз отправлял своих противников. Отличительные черты стиля Шторма – это нацеленность на ударную технику, яркие финиши и стремление вести по-настоящему бескомпромиссный бой. Именно поэтому Александр был желанным участником на самых различных турнирах по смешанным единоборствам во всех частях света. Ведь он давал зрителям все то, ради чего они и смотрели бои. Сегодня мы с вами отправимся в Финляндию, где начиная с 1998 года в течение почти 15 лет проводился международный турнир Fight Festival, собиравший очень серьезный состав участников. 12 марта 2011 года на 30-м турнире данного промоушена в главном бою вечера соперником Шторма стал американский боец Ник Вагнер, который перед поединком заявил, что так же как и Александр любит обмениваться ударами в стойке и не боится открытого боя с грозным нокаутером из России. Tämän ottelun kehätuomari Mika Sinkkonen laittaa ottelua käyntiin. Ja näin vasemmalta sinisissä housuissa Šlemenko ja häntä vastassa vaaleammissa housuissa Amerikan Yhdysvaltojen Nick Wagner. Wagner yritti heti alasvientiä ja pääsi klintsiin. Šlemenkohan tunnetaan erittäin värikkäästä pystyottelustaan, todella makeita kääntöpotkuja, kääntölyöntejä ja polvipotkuja, ja nyt Šlemenko lähtee yrittämään giljotiinikuristusta ehkäpä, vai tyytyykö vain passaamaan kaverin alasvientejä? Mutta hyvin Šlemenko on puolustunut alasvientejä, että Amerikan kaveri yritti ihan tosissaan saada Šlemenko tonttia, ja Šlemenko kyllä tuli sieltä ylös ihan noin vaan. Ja näin Šlemenko on päässyt takaisin omalle osa-alueelle, eli pystyotteluun, jossa hänet tunnetaan vauhdikkaista tekniikoista. Tästä nähtiin kääntölyönti, joka osui todella näyttävästi amerikkalaisvastustajan leukaperiä. Tässä Šlemenko yrittää ratkaista uudelleen ja kääntöpotkua. Näitä nähdään hirveän harvoin vapaa-ottelussa, niin kuin tässä nähtiinkin, niin siinä myös helposti käännetään selkää vastustajalle, ja nyt on jo Wagnerin silmäkulma auki ja siellä Šlemenko aitoon Fedor-tyylin pikkasen käyttää kehäapuna alasvientien puolustuksessa, ja nyt on paha vekki, todella paha vekki amerikkalaisen silmäkulmassa. Se taisi tullakin siitä kiertolyönnistä. Kääntölyönnistä kyllä aivan oikein, ja nyt on ottelijat taas pystyklintsissä ja Mika Sinkkonen tulee välin selkeästikin tarkastamaan Wagnerin silmäkulmaa, ja siellä on jo puolueettomassa kulmassa lääkäri Klemetti tutkimassa tilannetta, arvioimassa amerikkalaisottelijan ottelukuntoa. Ja tässä näyttää sille, että siinä silmän alapuolellakin on turvotusta, että siihen kyllä taisi osua parikin tälliä samaan kohtaan. Kyllä joo, se ensimmäinen kääntölyönti osui todella vahvasti ja horjutti Wagneria. Ja tässä nähdään hidastuksena oikein nappisuorituksena osui. Tietenkin se olisi ollut ehkä vielä nappisuoritus, jos olisi osunut leukaan, että osui silmäkulmaan, niin ei tiputtanut, mutta selkeästi teki damakea niin kuin nähtiin, ja näin ottelu pääsee jatkumaan, ja Šlemenko lähtee hakemaan ratkaisua vasemman käden lyönnillään. Tämä Šlemenkon ottelutyyli on kyllä, tää kyllä vetoo meikäläiseen. Ja sieltä kuitenkin Wagner sai väistettyä Šlemenkon kääntölyönnin, ja nyt Wagner on päässyt jo melkein selkään, mutta hyvin Šlemenko selitti tilanteen. Ja siellä nyt Wagner tietenkin yrittää uudelleen viedä Šlemenkoa tonttiin, ja Šlemenkon käsi käy jo kehäköysillä. Kokeneen pelimiehen tavoin koittaa pikkasen ehkä käyttää. Ja pää käsien välistä ulkona. Niin, käsien välistä näin, ja sieltä vahva oikein käden lyönti Wagnerilta. Wagner tekee jo selkeästi ottelua tästä. Ja vahva etukäden lyönti oli Šlemenkolta. Tämä on aikamoinen kettu tää Šlemenko kyllä, että käyttää, tai mennään siinä vähän sääntöjen rajoillakin noiden just kehäköysien käytössä, mutta kyllä se, että kun vedetään pelkkiä tommosia ninja-tekniikoita, niin on se aika hauska, että on kuin videopelistä ja kohta taas tulee johonkin suuntaan jotain, ja se on selvää, että Amerikan poika pitää nyt kyllä tuota takimaista kättä ylhäällä, mutta nyt siellä on sitten paikkaa takapotkulla. Aivan, todella näyttävää ottelua Šlemenkolta. Kääntölyöntiä ja kääntöpotkuja, näitä harvoin nähdään, ja Šlemenko on viljannut niitä jo tässä ensimmäisessä erässä enemmän kuin moni ottelija koko uransa aikana. Ei tainnut Šlemenko tehdä, tossa se teki pari suoraa lyöntiä, mutta muuten ne on kaikki ollut jotain erikoistekniikoita, ja sieltä. Ja taas takakäden kääntölyönnillä haki ratkaisu Šlemenko, ja osuipa siinä mahtavasti vielä yhdellä suoralla lyönnilläkin, ja nyt osui polvella, ja tässä oikein vahva vasen yläkoukku, ja sieltä ratkaisuottelun takimmaisen käden suoralla. Tämä ottelu on tässä voittaja
tyrmäyksellä ensimmäisessä erässä Aleksandr Storm Slemenko. Ei tarvi ihmetellä, että mistä se Storm-nimi tulee, että kun tällä paukutellaan menemään. Nimenomaan. Ja tässä nähdään ottelun ratkaisuhetkiä. Vahva etumainen yläkoukku Slemenkolta ja hakee, odottaa ja nyt tulee kaverin leuka esiin ja sieltä lähtee ratkaisulyönti. Todella tarkasti katsoi Slemenko tämän tilanteen ja kylmän viileästi ammattimiehen tavoin katsoi paikkansa tuolle lyönnille. Nick Wagnerhan tuli tähän otteluun suht lyhyellä varoitusajalla, kun Josh Bryant, Slemenkon alkuperäinen vastustaja, loukkasi olkapäänsä, joten kaikki kunnia ja aplodit Wagnerille. Harva lähtee niin lyhyellä varoitusajalla Slemenkon kaltaista erittäin vaarallista ottelijaa vastaan. Hyvin Slemenko liikkui. Ja tämän ottelun voittaja kehätuomarin keskeytyksellä ensimmäisessä erässä ajassa 3 minuuttia ja 13 sekuntia Aleksandr Storm Slemenko. How did the fight go? Бой прошел, в принципе, нормально. Хотел с вертушки вырубить нокаутом. Хотел сделать красиво, но получилось с ноги. С руки. Well, I wanted to win by knockout via spinning back kick to the head, but well, I won by knockout, but with a punch. That's okay too. You're one of the few fighters who do swinging back fist. Но это очень хорошо получается, все это видят. Well, it looks good, people like it, and well, I enjoy it. Voittaja Aleksandr Slemenko. Ja tässä Aleksandr Storm Slemenko kertoi, että hän suunnitteli voittamansa ottelun tyrmäyksellä kääntöpotkulla päähän, mutta kyllä tämäkin käy. Joo, hyvä ottelu ja bang, niinhän se sanoi Slemenko ja siitä se tuli takkimaisella kädellä.